Suomalaisista 90 matkustaa vuosittain. Moni matkailija matkustaa useita kertoja vuodessa. Riippumatta matkailijan kansalaisuudesta ja matkustustavoista, tiedetään liikenteen, alkoholin ja seksin olevan suurimpia riskejä matkailijalle. Matkailessa seksuaalisuus ei suinkaan jää kotiin, vaan usein jopa korostuu. Suomalaisten HIV-tartunnoista noin puolet, tippuri- ja kuppatartunnoista noin kolmannes, saadaan ulkomaan matkoilta suojaamattoman seksin seurauksena. Olemmekin nyt Helsinki-Vantaan lentokentällä ja HIV-tukikeskuksen erityissuunnittelija Annu Voutilainen kertoo matkailijoiden seksuaaliterveydestä. Seksuaaliterveysneuvonta liittyy usein johonkin tiettyyn vaiheeseen ihmisen elämässä tai nuoren elämänvaiheeseen seksuaaliterveydestä puhutaan tai seksuaalisuudesta yleensä. Matkailuun liittyy kuitenkin jotain käyttäytymisen erityispiirteitä, mitä kaikille tapahtuu matkalla. Ja usein niitä opittuja seksuaaliterveysasioita ei osata soveltaa suoraan siellä matkalla. Tämän takia me tarvitaan erityistä neuvontaa. Matkailijoiden seksuaaliterveysneuvonta koskettaa lähes kaikkia ihmisiä. Jos ajatellaan, että 90 suomalaisesta matkustaa, niin kenenkään heidän seksuaalisuus ei jää todellakaan kotiin, vaan se seuraa ihmisiä mukana sinne matkalle. Ja jos me esimerkiksi ajatellaan niitä ihmisiä, jotka on tuonut HIV-tartunnan ulkomaan matkoilta, niin me tiedetään ja huomataan, että me ei voida luoda kenellekään semmoista riskiprofiilia, vaan kaikki, lähtökohtaisesti kaikki matkailijat on riskissä. Ja sitä kautta tarvitsee seksuaaliterveysneuvontaa ennen matkalle lähtöä. Tätä me ei terveydenhuollossa voida mitenkään nähdä etukäteen. Ja usein on niin, että matkailija ei itsekään etukäteen osaa ajatella siitä, vaikuttaako matkailu hänen seksuaalisuuteen vai ei. Kuitenkin me tiedetään se, että pidemmät oleskelut ulkomailla yhtäjaksoisesti tai useat matkat samaan maahan, matkakohteeseen, matkustaminen yksin tai puutteellinen käsitys omasta riskeistä tai yleensä seksitaudeista altistaa ihmisiä seksitauteen kannalta riskikäyttäytymiselle. No kyllä mun mielestä näin voi sanoa, varsinkin joidenkin matkailijoiden kohdalla tai sitten joidenkin matkojen kohdalla. Mutta toki on ilmeistä, että lähes kaikilla matkailijoilla on kuitenkin aina mahdollisuus lomaromanssille. Minä olet matkalla ja minkälaiselle matkalle olet lähdössä? Mä olen lähdössä Saksaan ja mä olen menossa tapaamaan ystäviä, entisiä opiskelukavereita siellä. Ja se on tämmöinen ihan niin kuin rentoutusmatka tai lomamatka. Tiedätkö matkakohteesi seksitautiriskeistä? No, mä en tarkalleen tiedä niitä lukumääriä, mutta ne on varmasti samat kuin mitkä ne on Suomessakin. Ainakin luulisin niin. Miten mielestäsi matkailija voi suojautua seksitaudelta ulkomailla? Samalla tavalla kuin kotimaassakin, että käyttää kondomia ja tälleen. Eli matkalle lähtiessä kaikkien tulisi pakata ne kondomit mukaan omien hygieniavälineiden joukkoon. Pitäisi miettiä sitä, että minkälaisiin seksuaalisuuteen tai seksiin liittyviin tilanteisiin mä oon aiemmin mun matkoilla joutunut tai kohdannut. Ja sitten toisaalta niin päin, että jos mä en ole kohdannut aikaisemmilla matkoilla mitään, niin voiko kenties tällä matkalla tapahtua jotain. Ja jos edelleen pitää sitä riskiä ulkokohtaisena tai semmoisia seksiin liittyviä tilanteita itselleen mahdottomina, niin miettisi edes sen kautta, että yleisesti ottaen, kun tiedetään, että seksuaalisuuteen ja seksiin liittyy niitä tilanteita myös matkustaessa, niin miettisi, entäs jos se olisinkin minä, niin miten mä käyttäytyisin ja miten mä toimisin, miten mä varautuisin niihin tilanteisiin. Jos tapaakin jonkun seksuaalisesti kiinnostava ihmisen siellä matkalla, niin on jollain ajatuksen tasolla jo varustautunut siihen. Se olisi tärkeää. Lisäksi tietenkin, kun lähtee matkalle, niin pitäisi etukäteen selvittää, että minkälaisia kulttuurisia tai uskonnollisia piirteitä liittyy siihen matkakohteeseen. Ja ne pitää myös seksuaalisuuden tai seksikäyttäytymisen kannalta ottaa huomioon, kun matkustaa. Toisaalta se voi olla hyvinkin pidättyväistä, se käyttäytyminen siellä matkakohteessa. Tai sitten se voi olla myös aika ylipursuavaa, jos me ajatellaan joitain meidän suosittuja matkakohteita, missä seksin tarjonta on suurta. Niin semmoiset asiat olisi hyvä ottaa etukäteen huomioon.
Minne olet matkalla ja minkälaiselle matkalle olet lähdössä? No itse asiassa olen lähdössä Thaimaaseen ja olen muuttamassa asumaan Thaimaaseen. Tiedätkö matkakohteesi seksitautiriskit? Kuulee, tiedän niistä kyllä erittäin hyvin. Onneksi koskaan ei ole omalle kohdalle sattunut, mutta olen kyllä tietoinen asioista. Miten matkailija voi mielestäsi suojautua seksitaudeilta ulkomailla? Jos aikuiset ihmiset menee ulkomaille, niin siellä on varmaa seksuaalista kanssakäymistä. Kaikkeista paras on käyttää kondomia. Matkaillessa ei ole liity minkäännäköistä toisaalta mystiikkaa siihen meidän omaan seksikäyttäytymiseen ja seksuaalisuuteen. Se, että sä pidät huolen ja muistissa sen asian, että ok, niitä seksiin liittyviä tilanteita voi tulla matkalla, niin se oikeastaan riittää. Pitää niitä kondomeja tarvittaessa liukuvoidetta saatavilla ja käyttää niitä, jos se tarve tulee. Se riittää. Eli matkan jälkeen olisi ehkä tarpeellisinta se, että jos niitä on ollut niitä seksiin liittyviä riskitilanteita, suojaamattomia seksikontakteja tai suuseksikontakteja, niin muistaisi hakeutua testiin matkan jälkeen. Yleisimmät seksitaudit sä voit testata viikon kuluttua siitä mahdollisesta tartuntatilanteesta ja sitten se HIV-testi vielä viimeistään 3 kuukauden kohdalla siitä mahdollisesta tartuntatilanteesta. Se, ennen kuin ne testitulokset valmistuu, niin meidän pitäisi toki muistaa suojata ne tulevat mahdolliset kumppanit täällä kotimaassa, eli kondomin käyttö on siinä se ensisijainen. Sitten seksitauteihin menemistä ei kannata lykätä eikä millään tavalla arastella sinne seksitauteihin, tautitesteihin menemistä. Se on kuitenkin ihan tavallista toimintaa joka puolella terveydenhuolto. Minne olet matkalla ja minkälaiselle matkalle olet lähdössä? Olen lähdössä Texasiin, Fort Worthiin, ystäväni pojan häihin. Ja sen jälkeen Nashvillein tapaamaan aikanaan vaihto-oppilasperheeni perheenjäseniä. Tiedätkö matkakohteesi seksitautiriskeistä? Realistisesti sanottuna en. en. Miten mielestäsi matkailija voi suojautua seksitaudelta ulkomailla? No, jos olisin nuori ja lähtisin tälle matkalle, niin olisi kyllä pinkka kondomeja varmasti varmuuden vuoksi mukana ainakin. No joo, kyllä se näin on, että kyllä me tiedetään esimerkiksi tilastojen, epidemiologisten tilastojen valossa, että esimerkiksi HIV-esiintyvyys on paljon suurempi monissa meidän suosimissa matkakohteissa kuin kotimaassa. Sitten toisaalta semmoisia asioita, mitkä siellä matkakohteessa vaikuttaa, on se, että onko se matkakohde, missä ollaan, sijaitseeko se matalan tulotason maassa, minkälainen pääsy siellä matkakohteessa asuvilla ihmisillä on terveydenhuollon piiriin. Ja tämmöiset asiat toki vaikuttaa siihen, että onko se esiintyykö siellä oikeasti seksitautitartuntoja vai ei. Mutta toki sitten myös meidän pitää muistaa, että ei se käyttäytyminen muutu suhteessa paikallisiin tai muihin turisteihin, että monesti niitä seksisuhteita suomalaiset matkailijatkin luo muiden turistien kanssa ja silloin me ei voida ajatella vain niitä riskejä siellä matkakohteessa, vaan myös toisaalta siihen ihmisen käyttäytymiseen liittyvät riskit on ne olennaisimmat. No joo, kyllä se koskee. Meillähän siis tosiaan jos et itse matkusta, niin välillisesti ainakin ne sun tapaamat henkilöt täällä kotimaassa myös on todennäköisesti henkilöt, jotka on matkustanut. Ja sillä tavalla se heidän seksuaalihistoria koskettaa myös sua. Ja sitten toki onhan nyt Suomessakin turisteja ja ulkomaalaisia ja sitä kautta kyllä matkailuun liittyvät seksitautiriskit koskettaa jokaista suomalaista. Matkailija olisi hyvä pyytää siellä vastaanotolla itse pohtimaan sitä, että minkälaisiin tilanteisiin hän ajattelee siellä matkalla joutuvansa ja minkälaisia odotuksia siihen matkustamiseen liittyy. Sitä kautta sitä matkailijaa haastattelemalla voisi päästä siihen, että hän pystyy itse tunnistamaan niitä mahdollisia tilanteita, ehkä itselleen odottamattomainkin tilanteita, joihin olisi hyvä varustautua. Ja seksikontaktit yleensä liittyy suunnittelemattomiin tilanteisiin.
huomauttaa siitä, että kondomi kannattaa ottaa mukaan matkalle. Se on järkevää. Vaikka ei ajatteliskaan, että olisi jotain seksikontakteja, niin silti. Miksi ei? Ei sitä haittaakaan ole. Sitten tietenkin olisi ehkä hyvä sanoa siitä, että minkälaisia riskejä siellä vaikka nyt Barcelonassa voisi kohdata. Minkälaisia olet kuullut, että muissa kaupunkikohteissa, vaikka työmatkoilla ihmiset ovat kohdanneet, niin kertoo vähän niistä. Kertoo vaikka seksitautiriskeihin suhteessa B-hepatiittiin, koska B-hepatiittirokotusta usein kuitenkin suositellaan matkailijoille. Ja sitten toki se, että muistuttaa siitä, että jos nyt kuitenkin jotain sattuu, niin kannattaa matkan jälkeen hakeutua testeihin ja kertoa, mihin voi tulla. Meille voi tulla. Ota yhteyttä, jos sulla tulee jotain tilanteita siellä matkalla, niin selvitetään niitä myös myöhemminkin. Ihanaa olisi lähteä vaikka nyt heti täältä lentokentältä johonkin, mutta meillä ei kyllä ole varattuna seuraavaa matkaa eikä matkakohdetta. Toivottavasti mä pääsen johonkin lämpimään ja rentoutumaan. Ja kyllä mä itse pakkaan kondomit mukaan vaikka lyhyemmille viikonloppumatkoillekin. Niistä ei ole edelleenkään mulle mitään haittaa, että ne on mukana.